No joo, vihdoin ja viimein saatiin osa nelonen uploadattua, tai nelonen ja vitonen, joka alun perin oli siis nelonen, mutta se oli liian pitkä. Viuhahtaa ylipään nämä. Okei, tämä on lisälevyn Shivering Isles. Isles. Miten se nyt lausutaankaan? Isles. Liittyen, eli A Door in Niben Bay. I have heard a rumor that strange doorway has appeared the small island on the Niben Bay. I should investigate. Eli sieltä alkaa Shivering Isles. Tota noinen juoni liikkeelle. Ei tästä nyt. Joo, eli nelonen muuttui neloseksi ja vitoseksi. Toisen pituus naurettava 8 minuuttia, mutta ei voi mitään. Nyt ne toimii. Mikä on sinänsä koomista, koska ennen niitä videoita laitoin uppimaan Dead Islandin part 1 uudestaan, joka oli, taisi olla pikkasen yli 20 minuuttia. No, minä en tiedä, mä vaan pelaan. Ei siinä. Nyt jatketaan näitä. Viimeksi rupateltiin hänelle nopeata. Your first priority now should be to find Martin and bring him back here. Oli hirveän kovalla volume, mutta ei mitään. Otetaanpa täältä nytten assistance. I keep a few things here in my chest to resupply traveling blades. Help yourself to whatever you need. No joo. Ja silloin alkuun, kun mä pelasin, mä aina unohdin ottaa tän. Tai en siis tiennyt, mitäs meinas silloin, kun se sanoi, että joo, että multa saa sitten apua. Ei mulla paljon oo, mutta... Mutta näin. Sieltä löytyy Steel Arrowta. Steel Bow. Sitten on Claymorea ja Vaarakseja. Ja Iron Bootsia ja tällaista. Vähän Heavy Armoria. Löytyy tosin myös Leather Setti. Ja katsotaan Potion of Healingia pari. Eipä se oikein muuta. Mutta enemmän jos on taistelija oikein, niin tuntuu, että oho. Tuntuu, että paremmin saa tavaraa tuolta. Ja Leather Armor on esimerkki, tai Leather Kuiras on samantasoinen kuin Rough Leather Kuiras, mutta se on sama kuin sen Rusty Ironin kanssa, että se kuulostaa paremmalta kuin se rasti pois. Eli näin. Siinä on meidän sankarimme. Tarkoitus olisi Quatsiin lähteä pelastamaan Martin Septin, mutta olen aika varma, että se on liian vaikea tehtävä mulle tässä vaiheessa. Joten liitytään Thieves Guildiin. Eikö me näin tehdä? Eli lähdetään kohti Imperial Cityä. Tää käy aluksi tuossa kaupungissa vieressä vähän myymässä tavaraa ja korjaattamassa, jos meillä on jotain rikki mennyt. Niin, täällä on taas yö, tai taas, vieläkin yö. Oho, iski jonkunnäköistä lagipiikkiä, mutta... Kai nyt ne oikein suunta? No kartta takaisin. Joo, kyllä. Muistini on hyvä, mutta valikoiva. Hello! Hello! Coral Guard. Jokaisella kaupungilla on oma logonsa. Täällä on tämmönen hieno... Olisiko jo tammi? Ei oo nää puut ihan mun vahvin. Voin olettaa, että... Oli vahva jykevä tammi. Ehkä, en tiedä. Joo. Varmasti otetaan, mitä se kello täällä näyttäisi olevan. Se on... 12:30 yöllä. Elikkä... Ei muuta kuin... Greetings! Ei kivan näköinen, joo. Greetings! Hi. Hello! Hi there. Täältä löytyy inni, elikkä tällainen, missä voi yöpyä. Ei pitäisi hirveän kallis muistaakseni olla. Mutta mitä mulla on muuten kultaa olla? Mä en tiedä yhtään. Where's my gold? 103. Ei hirveästi. Se nukkuu. Herätetään se. Yo, wake up. Wake the... No. An honor to serve you. I'm Imfrid, owner and publican of the Grey Mare, at your service. A room? Or food? Whatever you wish. What about company? No, ei, kyllä me sängyllä mennään. I have a room ready if you need it for the night. It'll be 10 gold. Interested?
The room's yours for the night. It's just upstairs, the first door on the left. Sleep well. Thank you. Otan tästä vähän tätä persuadia. All right. Tää on tänne minipeli. Joo, mä en lue tutorialia. Lopeta. Mä kyllä muistan. Joo. No, otetaan start. Elikkä täällä on Admire Joke. Course. Mä en ihan varma, mitä menee boasti. Ja tuo ilmeistä näkee, että tää nyt ei tykkää kehuista ollenkaan. Se tykkää vitseistä jonkun verran. Ei vitseistä itse tykkää aika paljon. Tosta tykkää ihan ok. Joo. Eli nyt ei kannata admireja esimerkiksi tälle tehdä silloin, kun tää on hirveän ison. Eli mä otan niinku... Is that so? Tuo. Nyt huomaat, tuo pyörähtää. Admiresta se ei tykänny, mut nyt siellä on kaikista pienin tota noin. Don't talk such rot. Nyt otetaan, koska tästä se tykkää eniten vitsistä, joten otetaan nyt boasti. Well done. Ja sen jälkeen saadaan full mittari jokea. That's great. How's it go again? Ei se hirveän hyvin mennyt, mutta idea on tuo kuitenkin. Ja tuossa keskellä näkee se, kuinka paljon se mielestä tykkää. Koitan kerran vielä. Okei, vitsi, sä oot no niin, nyt on hyvä vitsi, mutta samalla sitten on tää pieni. Eli se on vähän 50-50, mitä ottaa. Mä otan hyvän vitsin. Oh, that's great! That's really too much! Ei, tosta se ei tykkää. Tuo ihan ok. Really? Interesting. Nyt meni huonosti. Don't talk such rot. You can't scare me. Meni tosi huonosti. Se kans vähän riippuu, miten nää sattuu tulemaan nää. Tosiaan, mut on... Eli tuo ja tuo oli hyvä. Okei. Okay. No mä otan nyt tollasen joke, that's saadaan really tuohon tuo don't try. No. Really? No. You can't scare me. Aika plus minus nolla, mutta... Hyvä joke. That's... No. Not now, not later, not ever. Okei, älä suuta mulle. Tosta tykkää. I wish I... Is that so? 4-6. Otan kerran vielä. Hei! I like... Don't waste your... Really? You can't scare me. 56. Nyt saatiin maksimi, mitä... That's right. Exactly. Tällä taidolla osataan. Nyt voi olla ehkä, että sänky olisi ollut halvempi. En tiedä. Eli yläkerta ja ensimmäinen ovi vasemmalle. Katsotaan, mitä täällä on. Ei mitään. Ja kauppiot ei tosiaan tässä osta varastettua tavaraa. Mä en tiedä, miten ne kymppi tästä. Really? Come on, man. Niin mä en tiedä, mistä ne tietää, että ne on niinku varastettu. Mutta tota noin, niin siihen löytyy kans modi, että ne ostaa ihan mitä tahansa. Mutta siinä modissa oli sellainen vika, että ne saattoi myös ruveta ryöstelemään itse. Mä en sitä sen takia ottanut. Se ei ollut hirveän siistiä, että... Kauppias lähtee ryöstöretkelle. Mutta joo, aamu 6 tai jotain sellaista kello näyttäisi olevan. Katsotaan tää. Ja nyt kun average locki, niin siinä on 3 näitä juttuja, mikä pitää. Oho, se meni hyvin. Noin, se meni poikki. No. No. Tää on vähän herkkä tää hiiri näissä sivuttaisliikkeissä. Ja nyt jos tää epäonnistuu, niin sieltä luultavasti nuo molemmat tippuu alas, mutta se ei epäonnistu. Oh! Annoying creature! Joo. Ei siellä ollut ketään. Hello. Hello. How are you? Sieltä aurinko nousemassa. Kaupungissa huomaat, että pikkasen FPS kärsii. Ei näkyvästi hirveän pientä sellaista lagia välillä, mutta... No. Okei, eli ne on vielä kiinni. Mutta täältä joka kaupungista löytyy sitten... Mun mielestä joka kaupungista. Niin, katsotaan. Ei oo tuo. Oma fighter skill ja mage skill löytyy ainakin. Thieves Guildiähän ei tässä oletetusti ole edes olemassa. Niin ne vähän puhuu. Ne on siis Mages Guild. Kevyt tonne aivokatkos. What?
olin äsken lähin lentoon, mutta koettaa uudestaan. Ei onnistu enää. Joo. Siinä on Fighter Skilli. Tullaan liittymään jossain vaiheessa varmaan Fighter Skilliin myös ihan sen takia, että saatais melee-taidot pikkasen paremmaksi. Koska ne alkutehtävät on kuitenkin hyvin tasapainotettu aloittelevalle taistelijalle. Täältä löytyy yksi varsin hauska tyyppi. Voisi ottaa sen. Mä en tiedä, mä repeilen aina. Tästä tosiaan ääninäyttelyt ei ole ihan parasta mahdollista, mutta ei sitä ollut. Who will help an old beggar? Ei todellakaan. Mä en auta. Ai että, tuo aurinkonousu nyt. Aurinkonousu. Tuo no card race tuolta. Tosi kivan näköinen. Eli mennään täällä, niin täällä pitäisi olla humaltunut mies. Täällä on pari kännistä. Tässä pelissä mä ainakin nähnyt. Jossakin. Täällä mä oon se yleensä spotannut. Siellä on. Ei tuo vartija kyllä. Eihän oo. Onpa. You may speak. Ei se ollut vartija, mutta se oli vaan joku Dark Elf, kello oli tappava näköinen meissä. Where are you? My drunken friend. Nice. Mä tiedän, kun joku, se tehtävä oli, että joku on puhunut siitä paskaa jossain toisaalla. Ja sitten on se toinen humalainen, joka laulaa Cliff Racereista. Niitä tässä pelissä ei onneksi ole, mutta se laulaa niistä. Se on aika koomiseloinen jäntteri myös. Kirkko löytyy tosin joka paikasta. Mutta olisiko se tyyppi, Ja tää paikka taisi olla se silloin aikoinaan, kun tässä tuli demo. Tai niitä videoita näytettiin, ensimmäisiä videoita. Niin tämä taisi olla se nainen, ketä seurattiin mahdollisesti. Okei, näin me tonne mennä nyt. Mutta siellä yläkerrassa se silloin teki niitä taikoja, ja sit sen koira rupesi haukkumaan, ja sit se nukutti sen koiran, blaa. Ja kaikki oli haltioissa. Wow, that shit is real. 29. Ei voitettu mitään. Ja mä en ole itse asiassa varma, onko tässä sama teoria, mikä Morrowindissa, että kaikki kalliit kirjat on niinku taitokirjoja. Mä en tiedä, joten niin mä oon yleensä aina tehnyt, että mä oon lukenut ainoastaan kaikki, tai lukenut, selannut, kattonut. Kaikki arvokkaat kirjat. Mutta tosiaan en oo hirveen moneen tässä itse asiassa niinku törmännyt. Nyt löytyi. Marksman nousi. Mut se oli 29, eli ei se välttämättä. Mä en siis tiedä, missä hinnois tässä niinku näyttäis kohtuu halpoja olevan, mutta oho! I apologize. Tää pikkasen tää fysiikkamoottori vähän kusee tässä, että nää tykkää lentällä vähän helposti tavarat. Täysikö nyt tuo armoreri? Armoreri avoina. Okei, eli tuo joku tollanen mesta. Ei se ei ole tässä, se on toisella kadulla. How are you? How are you? I'm good. Ei, ruveta, oho. Hops. Nothing happened there. Otetaan nyt venataan tunti eteenpäin. Joko se ois? Kyllä. Fire and steel. Good morning. Oh, hello. Hello, I'm Rashida, the smith. And this is fire and steel. Quality armor and weapons. Repairs too. What can I do for you? Elikkä täältä löytyy persuade, barter, repair, training, the goodbye. Katsotaanpa mitään rumorseja. I wanted to get a little practice in with my sword, so I headed to the Fighters Guild. Turns out you have to be a member to train there. Okei, okay. Elikkä periaatteessa tarkoittaa sitä, että siellä on joku tyyppi, joka treenaa sulle miekkaa, taitoa, mutta pitää olla
jäsen. Nyt mä joudun mennä kyllä niistämään nenäni tässä vaiheessa. No joo, jatketaanpa tästä. Otetaan nuo korjaukset alkuun, katsotaan mitä meillä on. Ei hirveän kallista, repair all. Eli 83 vielä kultaa, katsotaanpa sitten. Barter, mulla on sulle tavaraa. Eli tää toimii, nää on sen tavarat ja näin pussukasta löytyy meidän tavarat. Me saatiin steel bow myös, yes. Eli iron voidaan myydä. Kyllä, myydään tuo Scarab Ducker, vaikka se oli ihan siisti, mutta myydään se kuitenkin. Rough leather boots, go. Rough leather kuiras, go. Satasen maksaa tuolla. Wow. Hei! Tää on kiva. Joo, en muista muuta. Katsotaanpa sit sun tavarat, mitä löytyy. Groot Wooden Longbow. Okei, tuo ainakin uusi. Ja tässä tosiaan oli, että esimerkiksi Fine Iron Mace, no löytyy niinku esim. Steel Longsword ja sitten on Fine Steel Longsword. Ja se on pikkasen erinäköinen. Mä muistaisin, että se oli jopa niinku tyylikkään näköinen. Shortbow. Okei. Heavy Forty Marvel for No Strength. Okei, Ruffler. Joo, eipä siinä muuta. Kyllä me näillä varmaan, näillä lähdetään eteenpäin. Thank you for your business. Joo, ei mitään. Goodbye. Mitä Let's reinaa? Get to training. Armoreri, mä en sua halua siitä. Goodbye. Ta-ta. Looking for action? Think about the Fighters Guild. No. Mua nyt vaivaa se, mä haluan nähdä sen juopuneen tyypin, kyllä. Ja se ei oo tää. Have pity. Ei, tää on vaan perus. Veteran. I'm only asking for enough to feed me kids. Have a coin back up. Thank you, kind sir. Ja sen muistaa sitten, kun on Thieves Guildissä, niin kerjäläiset ovat sinun silmät ja korvat. No kerran vielä tota, ai että kun se palaa sillä nähdistä. Mennäpä takaisin tänne. Koska täältä se yleensä on löytynyt se tyyppi. Ja itse olen pitänyt sitä varsin hauskana. Onks tää? Ei, tää on joku nainen. Mitä täällä kuljet? Greetings, Khajiit. Khajiit. Who do you call Khajiit? Ei sitten. No, tullaan palaamaan tänne, niin ehkä löytyy sitä myöhemmin. Niin, jos joskus tosiaan tulla palaamaan. Kyllä varmaan tulla palaamaan. Mä en sitäkään. Tääkin on vaikka Beggar, vaan joo. Hetko okei. Okay. Spare a coin for Spare the infant. Spare a coin. Nytkin me voitais fast travella tän nopeeta Imperial City, mutta sinnehän me ei tehdä. Sitä me ei tehdä. Koska fast travelauksissa ei saada experienceä. Ja tää nyt on sen verran hankalalta vaikuttanut alku, että me tarvitaan kaikki kokemus, mitä on mahdollista. Tutkalla näkyy nyt hirveä määrä kaikennäköistä, tai jos kompassissa. Mä en siis ihan muista, mitä kaikki tarkoittaa niinku, mutta täällä on jonkun mainio jossain ilmeisesti. Vittu, pikkasen ehkä saisi olla isompia nuo, koska mä tosiaan pelaan Bruma Imperial City. Olohuoneessa pelaan ja sohvalla rötvään ja tai nyt rötvään, mutta kuitenkin etäisyystelkkari on jonkun verran ja sit nää on kuitenkin tosi pieniä, niin vähän saa siristellä aina, että mitä siellä näkyy. Ja tuo questi tosiaan, mikä tuolla on, niin se tullaan jossain vaiheessa tekemään. Siinä on ideana se, että siellä on mies tuolla kaupungin kuppilassa. Ja sen molemmat pojat lähtee puolustamaan heidän farmiansa, kun sinne hyökkää koblineita. Ja se ei itse uskalla, koska se on pussy. Joten me mennään auttamaan niitä. Koska mulla on hyvä tyyppi.
Ne, otan muuten kuiksalle tähän kohtaan, koska mä oon hetken tallennut. Ja voi tosiaan olla, että suuri osa näistä videoista tulee olemaan, tai jää sellaisia hetkiä kohtia, että ollaan niinku tien päällä jatkuvasti, mutta se tosiaan... En kai itse haittaa, kyllä täällä on ihan mukavaa. Hä? Yeah! Yeah! Tuut mulle. Ryttyileen. Fort Ash, mä käänkin täällä ylhäällä kyllä. Tuolla mä en uskalla käydä, koska siellä on varmasti jo. Eli tällä hetkellä tosiaan otetaan se päätehtävä, että päästäis sinne. Kyllä mä olin näköjään asentanut ne, mutta nää ei vaan jostain syystä. Mä en tiedä, oliko se sitten... Okei. Okay. Miks se on kuollut? Niin en tiedä, oliko, kun mä käytin... Unofficial Oblivion Patch nimistä modia tai patchia tai mikä nyt onkaan. Niin olisiko sen mukana tullut sitten jotain tekstuureita. Mutta mulla epäilen, että sen myötä mulla myös kävi niin, että monesti kun mä aloitin pelin, niin kaikki nää interfeissi näkyi niinku, mutta muuten ruutu oli ihan harmaa. Et pystyi pelaamaan, mutta oli harmaa. Ihan, mä en nähnyt mitään. Ja se nyt, sit mä koitin ottaa sen pois käytöstä, niin sit se rupes taas pelittämään, joten mä en sen takia sitä ole käyttänyt. Siinä kyllä on, että pitäis yli 1000 bugia poistaa, mutta mä nyt rupesin muistelemaan, niin mulla nyt ei yhtään oikeastaan sitä hirveen tappavaa bugia ollut silloin, että ainakaan tietokoneella, kun mä pelasin aikoina. Niin. Joten pidin sitä ns. Turhana. Ei oo ketään perässä, pitää aina vähän pyöriä. Melkein voitais jättäytyä polulta, tai en tiedä, tuohon jatkuu tonne ihan hyvin. To the Imperial City! Oh. Mä hokaisin tässä yhden jutun, mutta mä en kehtaa näyttää sitä. Tai no... No joo, no niin. Silloin mä en tiedä, onko joku nähnyt, löytyy video, missä tota noin niin uudesta pelitekniikasta ei käytetä polygoneja, vaan käytetään sellaisen peliatomeja. Siinä näytettiin, että joku sellainen halpa keino on, että kaikki on aina samassa suunnassa tai ne kaikki objektit on sua kohti. Kuten nuo puulehet, ne pyörii mun mukana. Eli ne on aina, sama minne mä menen, ne aina näyttää niin kuin muuhun. Se ei näin häirää, kun sä katot näin. Ja sit jos sä juokset tänne ja katot taas, niin sä et periaatteessa huomaa mitään eroa sinänsä. Mut sit jos sä menet halle, vaikka rupeat pyörimään, niin sä huomaat, että ne kaikki lehet pyörii niin kuin sun mukana. Eli ne aina niin kuin on sua kohti. Se kuulemma sillä atomitekniikalla ei tule näin tapahtumaan. En tiedä. Vaikutti aika Uberiltä, mutta... Se on ehkä sitä pelailun tulevaisuus, en tiedä. Mutta ei tollanen ainakaan mua nyt sinänsä häiritse. Kun harvoin mä vietän aikaa peleissä pyörimällä joku oksan alla. Ei se nyt niin. Mutta näytin vaan tonkin, kun tosta ohi menen huomasin, että... Näinhän tässä on käynyt. Tuolla kun laituri on kanssa siellä, mentiin. Tuollahan me käytiin tutkimassa siellä. Me taas mä rupeen enää vuotta, voi herranjumala. Menkää me tähän. Kuuluu sellanen viuhahus. Eihän kun ois niinku joku susi haukannut tai jotain. Täällä ei mitään, täällä on vene tosiaan, ei. Okei. Okay. No, tuli käytyä. Vavet in löytyi.
hirveä opasten määrä, mitä tuo Jaendal, Bruma ja Korrol, tuolta pääsee Skingrad Kvatsi, siihen on ilmestynyt tollanen... Kashid käynyt raapasemassa. Anvil, Bravil ja Leijaviin. Me ei mennä sinne vielä. How goes it? Joo, ihan hyvin tässä, ei mitään sen kummempaa. Ja taas rupes niinku nenä. Miks aina kun mä rupean pelaamaan, niin mä rupean nenä vuotaa? Se on kuin sen automaatio. Heti niinku. Hirveätä valumista. Run, Kajit, run! Mä haluan omaa häntä, jos kuuluu. Mä yritän sitä kiinni aina. Ja me mennään. No käydään katsomaan Impero Cityä ja vähän jutellaan ihmisille. Katsotaan ruumoreita. Joku sitä mainitsee sitten, että... Oh, Thieves Guild, ei sitä ole olemassa. Mutta mun mielestä kannattaa niille kerjäläisille jutella. Ne ehkä saatto mainita. Speak. Tuo aika tota noin karun näkönen. Tai sen julman näkönen tää armori, mikä näillä on. Imperial Guard. I'm so hungry. Mikä? No coins, Dranius. Aww. Irene Metric moves with such grace. I wonder what it is she does. Mä en tiedä. Blessings of anew upon ye. What brings you here? Angeli Blakely. This is my father's house. He was lost at sea many years ago. Et saa niinku missään talous. I'm content here. Someday I hope to meet the right man. But not or a seaman. Right cat. Never. I think we're in for some hard times. The death of Uriel Septim and his heirs changes everything. Joo, joo. Good day. Good day. Ei siinä. Mennään tota noin, niin missäpä me ollaan täällä. Elikkä tuolla on, ei, tuolla. Waterfront, elikkä mennään. Joo, tohon suuntaan kuitenkin, joo. Oho, väärä nappi. Oho, meillä meni käsi oven läpi. There's nothing. Yeah, let's do it. Toivottavasti tää paikka on...